ole PSS naisten salibändi liigaa takana. 4-1 taululla. Oona Kauppi, Miia Karjalainen. Oona, ensimmäinen fiksu yleiskommentti peliin tänään. Fiksu yleiskommentti? No jos katsotaan meidän näkökulmasta, niin 2 ekaa erää hurrumheitä ja sitten kolmanneskin vähän hurrumheitä, mutta sitten kuitenkin vähän parannettiin. Tämä nousujohteisesti loppua kohti tälleen erittäin kliseisesti sanottuna. No Miia, mitäs kliseitä sulta noin yleiskommenttina? No siis tämän pelihän voittaa se, joka tekee eniten maaleja, että sit jos ei itse niin pistä paikoista, niin kaveri varmaan pistää. Et se oli mun näkemys tästä pelistä. No Oona, tämä KVPSS on vähän ollut sellainen keväinen tapahtuma yleensä, mutta nyt oltiin naisten peliä pelaamassa. Aikamoista vauhtia pidettiin. Aika yllättävän paljon tuli virheitä sitten. Näinkö näky kentällä? No kyllä se vähän jo näkyy. Meillä ehkä alussa vähän mentiin tuohon PSSn avauspelaamiseen. Vähän liiankin annettiin heidän viereen ja sitä kautta, kun saatiin oma pallo, tai pallo meille, niin sitten lähdettiin vähän puskeen keskustaan ja PSS kyllä ihan hyvin sen piti tukossa, että siinä niitä vähän virheitä tuli sitten sitä kautta, että ei oikein niin kuin menty niillä meidän jatkumoilla, mitä me ollaan harjoiteltu. No näkyykö ottelun panos tänään? Oliko hermostuneempaa kuin tavallisesti? No en mä kyllä sen taakse välttämättä menisi, että mun mielestä se oli nyt enemmän siitä, että me ei vaan oltu niin kuin hereillä, että ei se mun mielestä ollut tästä pelin, mikä tässä tämä asetelma oli, niin mä en sanoisi noin kuitenkaan. Miia, mitäs teillä, oliko jotain erityistä mietittynä tälle päivälle vai normipeli? No kyllä me lähdettiin omien juttujen kautta ja semmoisia juttuja, mitä ollaan treenattu. Ja totta kai piti vähän pitää silmällä kaapisiskoksia, mutta ei sekään ihan loppuun asti pitänyt, että pari edellä pystyttiin heitä pitää kurissa, mutta sitten repesi. Että mutta yleensäkin lähdetään peleihin niin kuin meidän oman tekemisen kautta ja sitä kautta sitten. No, se voittaja, joka tekee enemmän maaleja, niin sä sanoit, aika vähän tuli maaleja itse asiassa tänään. Oliko maalivahdit hyviä vai hyökkäjien sihti hukas? No mä sanon, että maalivahdit oli myös tänään tosi hyviä, mutta voisi sanoa, että oli myös sihtikin vähän hukassa, että vähän molemmin puolin, mutta mun mielestä Veskat olisi tosi hyvin tänään molemmat. No. Mitäs sitten, tässä on seuraavaksi MM-kisat taitaa molemmilla olla edessä, että näkyykö se mitenkään tuolla? Näkyykö se? Ei tarpeeksi. Ei. Viimeistelyleirille jäi sitten vielä jotain tehtävää. Niin. Joo, jäi. Ja kisoihin. Koulutus on edelleen käynnissä. Kyllä. Selvä. No me päästetään teidät sitten niihin hommiin ja otetaan coachit sisään. Kiitoksia. Kiitos. No niin, valmentaja Tiina Rönning, Jukka Kouvalainen. 4-1. Tiina, yleiskommentti peli. No kyllä se oli haastava peli meille tänään ja siinä räpellettiin aika tavalla 2 erää ja sitten tuohon kolmanteen pystyttiin jotenkin kerää sitten kyllä latinkin paremmaksi. Pitää videolta tietysti katsoa, että mitä kaikkea siellä tapahtui, mutta vaikea peli. Oli meille haastava peli ja olen tosi onnellinen, että siitä pisteet raavittiin. Jukka, sun yleiskommentti. No, vaikka hävittiin, niin vähän sitä oikeastaan enemmän mietiskelen tossa, että me pelattiin laadukas peli tänään. Me oikeastaan jatkettiin siitä, miten me tossa vedettiin viikko sitten klassikkiin vastaan. Me pelattiin silloin laadukas peli, mutta se mikä harmittaa, niin on se, että toki että hävittiin, mutta että me jos tommosen määrän luo paikkoja ja ton työmäärän tekee yhden maalin eteen, niin se on niinku, se on huonompi juttu sit, jos mietitään niinku pelien voittamista. Niin sitä pitää nyt tässä vähän miettiä. Niin, Tiina, 1 maali 2 ekaan erään ja sitten viimeisessä erässä 4 maalia. Oliko se nimenomaan se rauhallisuus ja itsensä kerääminen, joka sitten tuotti vähän erilaisen lopputuloksen tuossa kolmannessa erässä? No kyllä se valmentajan näkökulmasta sitten vähän asettui se oma peli huomiinsa. Että kyllähän paikkoja luotiin varmaan molemmat siinä eka toka erässä, että se oli vähän semmoista ylinopeeta mun mielestä se tempo koko ajan ja koitettiin vähän niin kuin ykköstempon paikkoihin pelata, vaikka ei niitä oikein ollut tai sitten jos pelattiin, niin ei ollut sitten kyllä valmiina viimeistelijä. Että kyllä se meidän näkökulmasta oli sitä, että nyt niin kuin jotenkin rauha ja oma peli
ja tehdään ensin se paikka ja sitten siitä paikasta se maali, että ei yritetä niinku oikaista siihen. No mitäs pikkusen muutit kokoonpanoja tai muutitte kokoonpanoja tuohon kolmanteen? Haettiinko jotain pientä lisää vai mikä oli takana? No pikkusen joo, sitä rytmitystä toki haettiin, että tiivistettiin rivejä ja pakit pääsi menemään kahden tempoon ja sitten haettiin sinne pikkusen yritettiin tilkitä niitä rakoja sieltä, että saatiin niinku tasapainoinen kokonaisuus ja tietysti ykköselle pitää antaa iso vastuu, niin sitä toki myös haettiin. No Jukka, ehkä semmoinen katsomoon asti näytti vähän semmoista kiireiseltä siinä alussa, ettei ehkä itse taisit huudella siellä pikkusen kärsivällisyyden perään. Näitkö itse asian niin, että oli pikkusen hätä? No kyllä siinä alkuun oli, että jos itse mitä katon, niin KV:llä taisi olla ekaa viiteen, oikeastaan eka vaihto olla pelissä, niin taisi saada kaksi aika hyvää maalintekopaikkaa, vai jopa kolme. Mieleen jäi ne kaksi ihan selkeät paikkaa ekaa vaihtoon jo. Et se kertoi siitä, että me oltiin kyllä latautuneet peliin, mutta et meillä oli aika kova kiire. Sitten oikeastaan kun peli eteni, niin me päästiin pallolla parempiin peliin ja sitä kautta päästiin sit oikeastaan päästiin myös muutamia kertoja puhkoon aika kivasti tuon vastustajan karvaan ja sitä kautta päästiin muutamalle suoraan hyökkäyksen maalipaikalle. Mutta niin kuin tuossa sanoin, niin niistä pitäisi vaan maaleja tehdä, että pystyisi tappelemaan voitosta. Mitä sitten semmoinen nämä joukkueet, ainakin nuoremmat tieteenharjoittajat joukkueessa on pelannut paljon toisiaan vastaan, näkyykö se mitenkään tuossa pelissä tai näkyykö tänään mitenkään tuossa pelissä? En mä usko, että se tuossa mitenkään näkyy. Tietysti aina Porvolle tuttu vastustaja tuo KV ja tuossa toisessa kaudella playereissa väännettiin viiden pelin sarja, niin kyllähän ne aina semmoisen niin kuin hyvän jännitteen mun mielestä tuo tuohon peliin, että jos puhutaan, niin vaikka etäisyyttä on, niin pieni muotoinen paikallisvääntö siinä mielessä, että kyllä mä oon kivoja pelejä. Joo, kiva oli siis katsoa todella vauhdikasta hyvän tasosta peliä. Otetaan vielä tähän loppuun sitten, MM-kisatauko alkaa, mitä Tiina MM-kisataululla tekevät ne pelaajat, jotka eivät ole joukkueen mukana? No, harjoitellaan kovasti. Ja kyllä me on aika paljon tuohon yritetty harkkapelejäkin sopia, että meillä pysyisi semmoinen pelirytmi, että pikkusen fysiikkapainotusta lisää ja otetaan tähän semmoinen boosti. Ja sitten pelaillaan harkkapelejä ja askarellaan sen pelin kanssa, koitetaan mahdollisimman laadukkaasti vaan mennä. Että nyt kun ei tarvi herkistellä niihin peleihin, niin siellä on kovia fysiikoita viikonlopussa ja näin. No Jukka, onko teillä samanlaiset suunnitelmat? Tyhjensikö Tiina Pajatson? Aika samanlaisia juttuja, tarkka pelejä ja vähän otetaan tempoa lisää tuohon fysiikkaan. Mennään fysiikkaan edelleen seuraavaan muutama viikko tässä ja haetaan. Meillä on toki klassikkiin vastaan heti kisojen jälkeen peli. Että semmonen vielä. Ja no, tietysti siihen peliin ruvetaan valmistautumaan sitten vasta kisat kun päättyy, niin sillä viikolla. Harkkapelejä ja kova reini. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos.